Kun te kaksi vastustatte tällä tavalla tätä maahanmuuttoa ja monikulttuurisuutta, niin nyt on mun mielestä tässä yhteydessä tarpeen käyttää sitä sanaa demonisointi, mitä Olli on tässä monta kertaa käyttänyt. Te teette sitä siirtolaisille, jotka tulee Suomeen, ja se on sitä etnisen konfliktin lietsomista, joka haittaa myös Suomessa olevia siirtolaistaustaisia ihmisiä. Ja tähän jatkoksi niin mä haluaisin tietää sen, kun nyt kerrankin pääsee livenä kysymään, että kuinka keskeinen ongelma kaikista asioista politiikassa niin tämä maahanmuutto teidän mielestä on, koska hirveän harvoin te puhutte mistään muusta kuin siitä, jos ette sitten puhu lakko-oikeuden kaventamisesta tai palveluiden yksityistämisestä. Kannattaa muistaa se, että minua on äänestänyt eduskuntaan 16 000 helsinkiläistä, vaikka minulla oli yksi agenda vaaleissa. Aika moni ihminen pitää sitä erittäin tärkeänä agendana, ja juuri ne ihmiset, jotka asuvat niillä alueilla, joissa maahanmuutto on jo tällä hetkellä relevantti kysymys. Olli. Maahanmuutto. Se on yksi teema muiden.